Tervetuloa kodinkonekauppaan. Sinä tarvitset kodinkoneen. Olet kodinkonekaupassa, mutta sä et löydä sitä kodinkonetta. Mitä sä puhut? Mitä sä kysyt myyjältä? Esimerkiksi, no, ensimmäinen kuva tässä olisi kahvin keitin. Mä tarvin kahvin keittimen. Tarvitsen kahvin keittimen. Olen kaupassa, mutta mä en löydä sitä kahvin keitintä. Mitä mä puhun? Mitä kysyn myyjältä? Anteeksi. Missähän teillä on kahvin keittimet? Mitkä kahvin keittimet? Missähän teillä on kahvin keittimet? Toinen kysymys, onko teillä tai onkohan teillä mitä kahvin keittimiä? Keittimiä, kahvin keittimiä. Jos kysymys, onko teillä mitä? Kysymys on mitä? Onko teillä mitä kahvin keittimiä? Jos missä kahvin keittimet? Ja me harjoitellaan kaksi kysymystä ainakin kaksi kysymystä. Anteeksi, onkohan teillä kahvin keittimiä? Anteeksi, missä teillä on kahvin keittimet? Joo, nyt valitse kodinkone, Jevgenia. Valitse kodinkone. Okei. Esimerkiksi minun tarvitsee pesukone. Okei. Minä tarvitsen. Minä tarvitsen. Joo. Pesukone. Okei. Minä tarvitsen pesukoneen. Koska yksi. Joo. Kyllä. Joo. Mä kirjoitan vielä. Tarvitsen pesukoneen. Joo. Mä oon myyjä. Kysy minulta. Sä et löydä sitä pesukonetta. Hyvä päivä. Anteeksi. Minun tarvitsen pesukoneen, mutta minä en löy nyt. Sitä, joo. Joo, en ole löytänyt sitä, joo. Minä tarvitsen pesukoneen. En ole löytänyt sitä. Tai missä? Missä pesukoneen? On. Joo. Kato, mitkä, missä teillä on pesukoneet, kaikki pesukoneet, missä? Eli kaikki pesukoneet, missähän teillä, voisitko sä toistaa, missähän teillä? Missähän teillä on pesukoneet? Joo. Ei. Kaikki, kyllä, on oikein. Missähän on, teillä? On, onko? Kyllä on, on. Pesukoneet. Missähän? Monika. Kaikki. Kaikki pesukoneet, kyllä. Tai sitten, Jevgenia, kato, jos tietokone. Pesukone, tietokone. Ne. Sama juttu. Missä se on? Joo, tässä. Tietokone. Sä et löydä tietokoneita. Miten? Et löydä tietokoneet. Joo. Missä? Kysy. Missä?
missä teillä on tietokoneet. Kyllä, kaikki. Tietokoneet. Joo, tietokoneet. Yes. Missä teillä on tietokoneet? Joo. Mutta onko teillä tietokoneita? Onko teillä, ei tietokone, onko teillä tietokoneita? Missä teillä on tietokoneet kaikki? Joo. Mm-hmm. Okei. Okay. Mm-hmm. Mitkä tässä joo, on tietokoneita? Kyllä, kysymys on mitkä. Mitkä tietokoneet? Pesukoneet. Joo. Kyllä. Onko sulla pesukone muuten? Onko sulla pesukone, Jokinen? On. On. Joo. Entä tietokone? On. On. No niin, joo. Eli miten suomalainen kysyy? Katsotaan vielä. Kato. Mulla on tuolla punaiset kysymykset ja vihreät ja myös yksi sininen. Missähän teillä on mitkä? Pesukoneet, tietokoneet. Joo. Onko teillä mitä? Pesukoneita, tietokoneita. Joo, mitä, mitkä? Tarvitsen yhden. Sä sanoit aivan oikein, että uuden pesukoneen. Okei. Okay. Sitten, mikä tämä on? Kato. Minä en tiedä. Minä ymmärrän, mutta... Joo, onko sulla tällainen? Minulla ei ole. Joo. Minulla kotona ei ole. Joo. Ei ole. Mulla ei ole sitä. Mulla ei ole sitä. Okei. Okay. Ei mullakaan. Tämä on, ehkä Anja tietää. Tervetuloa. Voitin. Hei. Kyllä. Jep. Kiitos, Elena. Tehosekoitin. Joo. Onko sulla, Elena, tämä tehosekoitin? Kyllä. Joo. Ja siksi sä tiedät, mikä se on. Tehosekoitin. No, joskus mussi. Teen. Ja, joo, kyllä. Mussi. Mutta sun tehosekoitin on vanha. Tarvitset uuden tehosekoittimen. Olet kaupassa, mutta sitä et löydä. Mitä kysyt minulta, myyjältä? Onko teillä tehosekoittimia? Kyllä, aivan oikein. Onko teillä tehosekoittimia? Joo, kyllä. Tehosekoittin. Tai sekoittimia? Kyllä. Tehosekoittimet. Joo, missä, kyllä. Anteeksi, missähän teillä on? Sekoittimet. Joo, tehosekoittimet. Tehosekoittimet. Joo. Kyllä, on oikein. Missähän teillä on tehosekoittimet? Joo, mä tarvin uuden. Joo, kyllä. Elena, saanko kysyä vielä? Sinulta. Joo, mä haluaisin vielä sinulta kysyä. Joo, seuraava, Pinkke. Oi, en muista. Blender, te? Mikä tämä on? Blender. Minä ajattelen mikseri. Mikseri, joo. Tämä on sähkövatkain. Vatkainen. Kyllä. Joo. Sähkö. Vat.
vatkain. Vatkain. Se on samantyyppinen sana kuin tehosekoitin. In. Ja sähkövatkain. In. Sanan lopussa. Joo. Vatkaimia. Joo, kyllä. Onko? Onko teillä sähkövatkaimia? On, on oikein. Sähkövatkaimia. Isik slapais. Onko teillä puhelimia? Onko kyllä. Jo älypuhelimia. Onko teillä sähkövatkaimia? Tai jo. Missä teillä jansikuitteemme? Kyllä. Sähkövatkai. Vatkai. Voi kus? Puhelimet. Vatkai. Met. Met, kyllä. Missähän teillä on sähkövatkaimet? Yes. Kyllä. Joo. Mä tarvin uuden sähkövatkaimen. Puhelimen sähkövatkaimen. Kyllä. Yhden. Joo. Jo. Okei. Okay. Hyvä. On aika vaikea kyllä, mutta pärjätti kyllä. Anja, Elena, kiitoksia. Anja, moi. Moikka. Valitse sä itse kodinkone. Imuri. Imuri. Joo. Okei. Okay. Eli tässä on imuri. Sä oot kodinkone kaupassa, tarvitset imurin, mutta sä et löydä sitä. Kysy. Minä en näe, mikä on apua. Missä teillä on? Missä teillä on? Imuroimme. Joo, kato kaikki. Pesukoneet. Imuroneet. Pesukoneet. Ei, te. Sanan lopussa on te. Imure. Imuri. Plus imuret. Te. Imurit. Imurit. Missä teillä on imurit? I lopussa ei vaihtaa e. Ei. Samata meri. Ei, tässä ei. Missä teillä on imurit? Kyllä. Imurit. Mutta onko? Jos onko? On. Teillä? Mm-hmm. Imuroita. Imureita. Imureita. Anteeksi, onko teillä imureita? Imureita. Joo. Onko sulla hyvä imuri, tehokas? Normaalisesti, joo. Okei, okay. Joo. No niin, hyvässä kunnossa. Joo, se on niin hyvä. Joo. Eli sä et tarvi uutta imuria. Joo. Ja se on loistava, että minun imurissa on... mikä on vaihtaa pusseja. Okay. En tarvitse, että puhdata, vaan että mennä pois. Sä laitat vanhan roskikseen ja sitten sä vaihdat. Pusseja kanssa. Laita pois. Okay. Pitääkö sun, täytyykö sun ostaa? Niin, se on kolme pusseja paketissa. Ja se on puolitoista vuotta, se on riitä. Kyllä. No niin, mm-hmm. Mulla on aina sama pussi. Mutta se toimii kyllä. Se toimii ihan hyvin. Joo. Otatko vielä yhden sanan? Kato. Mikäs tämä on? Ei kun ootapa.
Joo, tämä. Minulla on sama. Joo, mikä se on? Kotona, mutta en tiedä, mikä on nimi. Kuka tietää? Kuka auttaa? Elena. Liivun. Ei. Vohveli. Tämä tässä on vohveli. Rauta. Vohveli, rauta. Joo. Okei. Okay. Sä tarvit uuden. Kiitos, Elena. Sä tarvit uuden vohveliraudan, Anja. Mutta sä et löydä sitä. Miten? Anteeksi, missä teillä on kaikki? Kaikki? Joo, kaikki. Vohveli. Vohveli, raudat. Raudat, kyllä. Raudat. Tee. Kaikki. Tee, Monikka. Joo. Anteeksi, missä teillä on vohveli raudat? Mutta onko? Onko teillä vohveli raudaa? Joo. Onko teillä vohveli rautoja? Rautoja. Rautoja. Ja muuten, mulla ei ole sitä kuva, silitysrauta. Jokaisella on kotona kyllä silitysrauta. Eli samantyyppinen sana. Missä teillä on silitysraudat? Tai onko teillä silitysrautoja? Onko sulla silitysrauta? Anja? En tiedä. Silittää pyykkiä, okay. Vaatteita. Joo, joo. Oma. Доска для глашения. Ei, se kuhinkone. Joo, kyllä. Sinä silität sillä. Joo. Silitysraudalla silität. Kyllä. Mä en tykkää siitä. Mä tykkään käyttää silittää rautoja talvella, koska se on tulee paljon kummaa. Joo, se lämmittää. Joo. Okei. Kiitos. No, kiitos. Nyt ei toimi. Joo. Kiitoksia. Jokinia. Valitse kodinkone. Hiusten kuiva. Okei. Okay. Joo. Hiusten kuivaaja. Kyllä. Pitkä sana. Joo. On tosi pitkä sana. Hiusten kuivaaja. Joo, kuivaaja. Joo. Kööni. Joo. Hiusten kuivaaja. Kyllä. Kööni. Hiusten kuivaaja. Sä et näe sitä kaupassa. Mm-hmm. Miten joo. Anteeksi. Missä teillä on hiusten kuivaaja? Ja. Anteeksi. Missähän teillä on plus T? Hiusten kuivaajat. Kyllä, joo, kaikkea. Missä, nyt mä en näe mitään. Missähän teillä on hiusten kuivaajat? Jat. Mm-hmm. Kyllä. Tai onko? Kato, kuivaajia, opettajia. Meillä on paljon opettajia. Joo. Onko teillä hiusten kuivaa? Ja. Kyllä. Yes. Partitiv Monika. Kyllä. Onko teillä hiusten kuivaa? Ja.
Joo, niin kuin opettajia paljon. Joo. Hyvä, kiitoksia. Voisitko jatkaa, Jevgenia? Voi. Voisitko valita voi. Vielä voi. Yhden kodinkoneen? Joo, jääkaappi esimerkiksi. Jääkaappi, sopii. Kysy hintaa. Aha. Paljonko maksaa tälle jääkaappiin? Okei. Okay. Eli yksi. Yksi. Tämä. Joo, joo. Tämä jääkaappi. Minä valitsen. Esimerkiksi Siemens. Joo. Paljonko tämä Siemensin? Joo. Siemens. Onko oikein? Siemens. On. On. Siemensin. Paljonko tämä Siemensin jääkaappi maksaa? Kyllä. Joo. Tai sitten jääkaapit. Mitä no, jääkaapit maksavat. Tai maksavat. Ah, joo. Joo. Kyllä. Mitä okay, jääkaappi maksavat? Sorry. Joo. Joo. Minä vain joo, puhun. Joo. Okay. Nyt sä et löydä sitä jääkaappia. Tai jääkaappia. Tai ei jääkaappia. Sä et löydä. Sä et näe jääkaappia. Kysy, missä? Missä missä teillä on jääkaapit? Hyvä. Jääkaapit. Kyllä. Missähän teillä on jääkaapit? Missähän teillä on jääkaapit? Joo. Onko? Onko teillä jääkaapit? Kaappi. Jääkaappia. Jääkaappia. Joo. Onko teillä jääkaappia? Kyllä. Hyvä, mutta on vaikea kyllä. Vähän. Joo, kiitos. Mikä kodinkone tämä on? Ootpa. Tämä. Tämä astiankone. Kyllä, astianpesukone. Astianpesukone. Astianpesukone tai tiski. Tiskikone. Tiskikone. Joo, astianpesukone tai tiskikone. Kyllä. Tiskikone. Mm-hmm. Missähän teillä on? Mitkä? Missähän teillä on mitkä plus T? Mitkä pesukoneet on? Mitkä on pesukoneet? Kyllä. Missä teillä on tiski, koneet tai pesukoneet? Joo. Astian pesukoneet. Tiskikoneet, astianpesukone. Joo, kyllä. Onko? Onko pesukone? Onko pesukonea? Koneita. Neta. Koneita. Koneita. Joo. Joo. Anteeksi, onkohan teillä tiskikoneita, pesukoneita? Joo, mutta kato, voi olla... Astianpesukone. Tämä on astianpesukone. Ja sitten toisessa kuvassa, joka on sen vieressä, se on pyykinpesukone. Pyykinpesukone. Mm-hmm. Joo, eli tämä pyykinpesukone. Joo. Mm-hmm. Mutta sama juttu, missä teillä on pyykinkoneita. Kyllä. Pyykinpesukoneet. Pyykinpesukoneet. Joo. Missä teillä on pyykin
pesukoneet. Joo. Onko? Onko onko teillä pesukoneita? Hyvä, joo. Anteeksi, onko teillä pyykinpesukoneita? Joo. Tai astianpesukoneita? Hyvä, kiitoksia. Kiitos, Jekine. Kiitos. Okei. No mikä sitten tämä on? Anja, Helena, Jevgenia, mikä tämä on? Pakasti. Pakastin. Pakastin. Mm-hmm. Kuin, niin kuin puhelin, kato, in, puhelin, pakastin. Pakastimen. Joo, tarvitsen pakastimen yhden. Joo, en tarvitse monta. Tarvitsen yhden pakastimen. Ja. Olen kaupassa, en näe pakastimia. Mitä minä kysyn? Missä? Missä teillä on pakastimet? Pakastimet, kyllä, kaikki. Missä teillä on pakastimet? Yes. Onko? Teillä pakastim... Puhelimia, pakastin? Pakastimia, joo. Pakastimia, kyllä. Anteeksi, onko teillä pakastimia? Joo, myös tehosekoitin. Tehosekoittimia, tehosekoitin. Tai joku muu, kahvinkeitin. Onko teillä kahvinkeittimiä, vedenkeittimiä? Joo, jos on samantyyppinen sana, se vaihtuu samalla tavalla. Okei, hyvä, kiitos. Anja. Kyllä. Ootko sä täällä? Olet. Joo, mä oon. Onko sulla tämä? Ei. Ei. Mikä se on? Tiedätkö? Ei ole. Tosteri. Leivä. Kato. Pahdin. Pahdin. Joo. Leivän pahdin. Kuin puhelin. Kato. Leivän pahdin. In. Pahdin. Anteeksi, missä? Missä teillä on leivän pahdimet? Kyllä. Anteeksi, missä teillä on leivän pahdimet? Joo, pahdimet. Kyllä, onko? Anteeksi, onko teillä leivän pahtimia. Pahtimia. Joo, puhelimia, pahtimia, kahvinkeittimia, joo, paljon. Se on de. Joo, koska oli D ja D muuttuu teeksi. Yes. Okei. Okay. Anja, ootapa. Ota vielä yksi kuva. Kiitos. No tämä ei ole vaikea. Mikä se on? Mikro. Joo. Kysypä. On mikro. Joo. Mikro, aalto, uuni. Mutta kaikki sanoo mikro. Mikro. Joo. Selka. Anteeksi. Missä teillä on mikrot? Kyllä. Missä teillä on mikro? Joo. Kysy hinta. Voisitko sä kysyä? No, hinta. Jos tarvitsen. Paljonko maksaa
mikroa. Muita vaihtoehtoja. Paljonko maksaa mikro? Okei, okay. Muita vaihtoehtoja. Miten sä kysyt hintaa? Mitä hintaa? Onko te... Mikä? Mikä? Joo, mikä? Ei mitä. Mikä hinta on? Joo, mikä hinta on? Mikä sen hinta on? Tai mitä se maksaa? Mitä se maksaa? Okei. Okay. Joo. Anja, onko? Onko teillä mikroja? Mikroja. Mikroja, yes. Aivan oikein, 100% oikein. Onko teillä mikroja? Joo, onko teillä mikroja? Kyllä. Mut joo, kyllä on. Kato, olisi kiva, jos sä käyttäisit sitä muotoa, missä hän. Missä hän, onko hän? Jos haluaa. Mitä se tarkoittaa? Vähän näyttää suomalaiselta. Joo, sä voit kysyä tällä tavalla, missä plus hän, missä hän, missä hän teillä on mikrot? Ja miksi käytämme tätä? Joo, kun sä kysyt, kun no, sinulla on tällainen kysymys, missä, joo, ja aina plus hän, missä hän, missä hän, kun sinä kysyt. Missä hän? Joo, plus hän. Tai onko hän? Onko hän? Niin suomalaiset puhuu. Minä joskus. Missä hän? Onko hän? Joo. Ymmärrätkö, Anja? Ei, en ymmärrä. Milloin tarvitset käyttää tätä? Sä voit... Siis ihan itse päättää, haluatko sä sitä käyttää. Eli, tämä on vain tapa. Eli tämä on normaalia, kun sä sanot tähän, mutta se ei tarkoita mitään erikoista. Missä hän tai onko hän? Joo. Okei. Okay. Jos on kysymys, missä hän, mitä ja sitten? Jos on kysymys... Missä hän, Jakapi? Missä hän oot? Missä hän oot? Missä oot. Hän sinä olet? Missä hän oot? Mä oon Lahdessa. Lahdessa, okei. Okay. Joo. Onko hän Lahdessa? On. Niin. On Lahdessa. Ja vastaus, olen hän, en tarvi. Missä hän, olen hän. No, sä voit joskus myös, voi olla vastauksessa, voi, hän, ootapa, olen hän, joo, voi olla. Okei, okay, en kuulu sen. Eri teema. Joo. Nyt vain muista, että kaupassa, joo. Missä hän, onko hän, joo, missä hän, onko hän, ja missä, mitkä, plus sitten onko mitä? Esimerkiksi puhelimia, kodinkoneita, tietokoneita. Joo, okei. Okay. No otetaan vielä yksi. Ymmärrän. Okei. Okay. Jevgenia. Kiitos, Anja. Kiitoksia. Joo. Joo, valitse itse. Minä valitsen. Mitä sä tarvitset? Minä valitsen sama pitkä sana, mutta minä en tiedä, onko ruoan valmistaja. Olisiko tämä? Ootka? Tämä? Joo. Monitoimikone. Monitoimikone. Joo. Monitoimikone. Kyllä. Okei. Okay. Sä tarvit monitoimikoneen, mutta sä et löydä sitä. Kysy. Mm-hmm.
Missä teillä on monitoimikoneet? Joo. Missähän? Missähän? Joo. Missähän? Monitoimikoneet. Koneet. Joo. Onko? Onko teillä monitoimikoneita? Kyllä, kiitos. Monitoimikoneita. Onkohan teillä monitoimikoneita? Joo. Onkohan teillä monitoimikoneita? Kyllä. Joo. Onko vaikea? Vähän. Vähän, joo. Kyllä. Mutta kiitoksia. Hei, voisitteko katsoa vielä, tiedättekö kaikki kodinkoneiden nimet? Voisitteko katsoa ja sanoa mulle? Ootapa. Yes, nyt. Eli kahvinkeitin ensimmäisessä kuvassa tämä. Sitten, mikä tämä on? Tehosekoitin. Tehosekoitin. Tämä pinkki. Sahkovattain. Vatkain. Vatkain. Kyllä. Sahkovatkain. Vatkain. Hyvä. Tämä. Tiskikone. Tiskikone. Tämä. Pyykkikone, pyykkikone. Hyvä, pyykinpesukone. Pyykinpesukone. Joo, pyykinpesukone, pesukone, kyllä. Oho, nyt. Imuri. Imuri. Joo. Seuraava. Vedenkeitin. Vedenkeitin, kyllä. Entä sitten tämä? Vaffelirauta. Vohveli, rauta. Rauta. Joo, mulla ei ole sitä, mä en tarvitse sitä. En tarvitse sitä. Joo, mutta tykkään kyllä, tykkään syödä vohveleita. Vohveli. Jätelo kanssa on. Joo. Tämä? Kiustan kuivaaja. Kiustan kuivaaja, kyllä. Mä käytän joskus. Mutta jos samanlainen puhukieli, vain feeni, joo? Mä en ole varma, osaako, onko se ihan yleinen sana se, mutta mä, kyllä mä sanon ja mun mies ymmärtää, föni. Mä luulen, että joka suomalainen ymmärtää, kun puhut föni. Fööni. Mut kaupassa, joo, jos sä oot kaupassa, älä sano fööni, sano hiusten kuivaaja. Mm-hmm. Anteeksi, missä teillä on hiusten kuivaajat? Mm-hmm. Joo. Okei. Okay. Mikä tämä on? Leivän pahdin. Leivän pahdin, kyllä. Leivän pahdin. Yes, tämä. Ja kaapi. Ja kaapi. Ja kaapi. Kyllä. Pakasten. Pakasten. Puhelin. Kännykkä. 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 Joo. Anteeksi, puhelin. Missä teillä on kännykät? Anteeksi, onko teillä kännyköitä? Kännyköitä. Joo, okei. Okay. Tämä? Moni. Monitoimikone. Kyllä, joo. Se on, Jevgenialle on tärkeä sana. Monitoimikone, kyllä, tämä. Mikro. Mikro. On, mikro. Okei, okay, tämä. Telkkari. Televisio. Telkkari, mutta kaupassa televisio. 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 Anteeksi, missä teillä on... Mitkä? Eli mitkä? Ei, kaikki.
Televisiot. Joo. Televisiot. Missä teillä on televisiot? Ja sitten onko? Teillä on. Televisioita. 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 Joo. Televisioita. Okei. Tämä. Läppäri. Tietokone. Läppäri. Tietokone. Joo. Kannettava tietokone. Joo. Kannettava tietokone. Läppäri kotona kyllä, mutta kaupassa tietokone. Okei. Ja vielä yksi kuva. Viimeinen. Mikä se on? Muistikone. Ei. Anja? Jukinen? En mä tiedä, mikä se on. Onko idea? Musiikki. Musiikki. Stereo. Joo. Stereo. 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 Joo. Kyllä. Mä voin kirjoittaa muuten. Stereo. Nyt. Joo. Stereo. Mm-hmm. Stereo. Missähän teillä on mitkä? Stereot. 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 Joo. Plus T. Missähän teillä on stereot? Tai sitten onko? Stereota. Joo. Onkohan teillä stereoita? Joo. On oikein. Kyllä. Onkohan? Mm-hmm. Onkohan? Missähän? Joo. Mm-hmm. Missähän? Onkohan? Onkohan teillä stereoita? Missähän teillä on stereot? Joo. Okei. Olipas tosi vaikea tunti, mutta pärjäsitte kyllä tosi hyvin. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos. Ja Anja, paljon kiitoksia teille. Kiitos. Hyvin meni. Joo. Kiitos.